ry kautta Topsa Kauhajoen rumpaleiden karkkipäiville. Minä olen kauppias Matilainen Mika. Osa varmaan jo tuntee, osa on uusia kasvoja ensimmäistä kertaa. Tervetuloa. Meillä on täällä kunnia tänään saada kovia vieraita, eli Rainer Tuomikanto, Kiuas kautta Ajattara, YMS, VR-artisti ja Impression-artisti pitää meille pientä klinikkaa tänään. Esittelee settiänsä ja samalla näitä symbaaleja. Sitten meillä on paikalla myös Santeri Pierimäki, joka on Impression symbaalien maahantuoja ja tietää noista pelliistä sitten pikkuisen vielä enemmän. Nauttikaa päivästä, nauttikaa VR-artistista. Olkastaan show käyntiin. Kiitos. Aletaan se esittelemään. Elikkä lähdetään vaikka liikkeelle ihan täältä. Tämä on semmoinen kuin Mixed-sarja. Ja tämä on Mixed-sarjalle tyypillinen tapa sorvata. Ja Mixedissä jätetään siis toi kelloalue ja puolet tuosta selkäalueesta jätetään täysin käsittelemättä. Korjaa vaan Santeri, jos tulee jotain asiavirheitä, niin korjaa. Ja sitten puolet symbaalista jätetään tuommoiseksi, tai siis sorvataan niin kuin traditionaaliseksi, eli tuommoiseksi niin kuin mattapintaiseksi. Ja tulos on aika tuommoinen klassinen symbaalisoundi, mutta se on hieman kontrolloitu, koska se on ikään kuin vähän kuivempi. Lämmin, herkästi syttyvä ja kaiken kaikkiaan ihan täydellinen soundi. Meikäläisen lemppari on tämä traditional meininki. Mäkin kuitenkin innostuin soittaa rumpuja hyvin näistä Ghanareiden rumpali Matt Sorum, Dave Grohl. En mä sit tiedä mistä nää on tullut tämmönen hirveä buumisaara. Siellä oma soitto kuulostaa jotenkin erilaiselta, vaikka ei periaatteessa ole mitään muodikkaapaa, kun yrittää olla erilainen. Mutta mulla on hirveästi semmosia biittejä, että voi jotain näyttää. Kappale hyvin pitkälle perustuu siihen, että siinä on semmoinen dynaaminen juoksutus jaloilla. Se voisi soittaa ihan hyvin. Ihan vaan vuorijaloilla. Oikeastaan ihan sen verran vaan näistä symbaalista. Nämä on tyypillinen turkkilainen pieni käsityö-symbaalipaja. Turkissa on tapana se, että symbaalityöntekijät tai symbaalitekijät on töissä
jonkin aikaa, joitain vuosia, 10 vuotta, 15 vuotta symbolitehtaalla ja oppii sen ammatin, tulee siinä mestaritasoiseksi ja lähtee perustamaan oman firmansa. Ja Impression on noin vajaat 2 vuotta vanha firma nyt. Ne on perustettu toukokuussa 2010.